Ei tähän pyöri. Vielä. Mitä? Joo, munakelu. Nyt, aa, se on, se tarkoittaa, että virtaa vaan pää. Edis oli varmaan huolissaan, että se joutuu käsittely. Häh? Edis oli jo huolissaan, että se joutuu juut puhuu. No ei. Eikä se nauti sit. Sulla on just treenit takana. Miten meni? Ihan jees. Ei toi nyt hirveen kova reeni ollut mulle. Tää viimeinen viikko mennään aika rennosti. Ihan sellaista herkistelymeiningeissä. Joo. Sillä että hiki tulee ja paino. Mitä paino? 66 ja 6 oli nyt treenin jälkeen. Sedon luku. Siinä on vielä... Mitä siinä tulee? 3 kiloa rapia. Miten sä humpsautat sen edellisenä päivänä jotenkin vai? Todennäköisesti joo, että nyt se tulee itsestään aika hyvin alas. Juon estettä paljon ja muuta. Että, se voi olla aika lähellä jo tossa perjantai lauantaina, kun ollaan Italiassa. Mennä taaksepäin vähän suuralla. Sä aloitit 2005 ammattilaisena, eiks niin? Kyllä. Joo, ja montas matsia sulla onkaan tarkalleen ottaa? No, aika paha kysymys. Monta muistit ammattilaisen? 16 tai 17. Joo, sulla on 2 tasuria. Toinen on Myllylä Jaakon kanssa ja toinen oli ton, kenen kanssa muistat? Alexander Saltykovin. Saltykovin kanssa, joo. Mitkä on ollut sun pahimmat matsit uralla? No tietysti sä otit Giuseppe Lauria vastaan, kun nenä aukes. Joo. Mutta jos sitä ei lasketa, niin oliko se Saltykov sellainen? No Saltykov matsissa mulle ei oma homma toiminut niin kuin ollenkaan. Että, ja siinä mä kävin ekanemäni aikana. Että, se oli sillä lailla aika opettava matsi kyllä, mutta se oli kova matsi. Mitäs Myllylä Jaakkoa vastaan? Sekin oli kyllä tavallaan kova matsi, mutta siinäkin niin jäi aika paljon tekemättä, että olisi ollut niinku paljon enemmän niinku varaa pistää peliin, mutta jotenkin työmäärä jäi vähän vajaaksi tavallaan. Joo, se jäi, että mä en korkeintaan kahden iskun sarjoja, että pääasiassa yksittäisiin. Ja mikä siihen osaat sä sanoa, mikä se oli syynä? Eiköhän se ihan salilta tuu se lyömishomma, että sitä ei välttämättä ole hirveästi otettu tai sitten mä oon itse ollut laiska tekemään niin kuin sellaisia pitempiä sarjoja. Joo. Mitä te olette nyt Pekan kanssa, mä juttelin, niin te olette vähän tätä work ratea pohottanut, että enemmän on tehty töitä kehässä ja vietystä siihen suuntaan. On tehty paljon töitä ja täällä on niin kuin treenattu pitkiä reenejä. Mä tunnen olevani nyt niinku elämäni kunnossa, että on niinku ollut hirveästi hyötyä siitä, että mä muutin tänne. Joo, ja paino ei ole ikinä tässä vaiheessa ennen matsia ollut näin. No ei ole, että se on niinku normaalisti, varmaan olisi jossain 70 vielä paino. Joo. Ketä näitä jätkiä sä oot sparrannut eniten? Ootko sä Edistä vai? Edis, sitten on Jankka ja Jokinen. Että Jokisen kanssa tehtiin se ekas pari viikko käytännössä kokonaan, kun Edissä oli vielä yhdessä silloin. Joo. Millaiset muistot sulla jäi siitä ottelusta? No se, että ensinnäkin mua jännitti ihan helvetisti silloin, kun oli niinku eka ulkomaanreissu ammattilaisena ja tollanen niinku iso matsi. Mä pidin sit itsellenikin isona matsina, koska mulla oli siinä kuitenkin sauma yllättää niinku siellä. Mutta se valmistautuminen ei ehkä ollut mikään paras, että se ei ollut niinku läheskään näin hyvä, mikä nyt on. Mutta ihan niinku positiivista fiilikset jäi siitä, että mä pystyin ottelemaan sillä tasolla suhteellisen tasaiseen ja muuta, mutta et se ei ollut taitotasosta kiinni, että se oli tätä työmäärää kuntopuoli varmaan. Ja tietysti henkiset. Joo. Ja sitten se nenän murtuminen osittain sitten vielä lisäsi sitä tuskaa. Mutta varmaan se henkinen tasapaino, se niin tulee myös käsi kädessä sen hyvän fyysisen voinnin, että kun tietää, että on kunnossa. Niin ehkä sitä jää, niin kuin sä oot itse varmempi. Totta, ja niin kuin nyt kun lähdetään tuonne noin, niin
mun on paljon helpompi mennä sinne, kun mä oon kerran ollut jo siellä. Että tota, ei ole sellaista ylimääräistä jännitystä niin paljon kuin siellä on. Tutut kuviot ja vähän maahan. Ja tietysti sitten Pekka, no oli viimeksi messissä, mutta Pekka pyörinyt noissa paikoissa aika paljon. Että kyllä, ja siellä on kokemusta noista, niin, jos tietää. Mikä on kuplatin juoni? Kyllä. Sulla on pieni tyttö. Mikä sen nimi on? Tai hänen Amanda. Nimi? Amanda Itävely. Minkä ikäinen hän on? 9,5 kuukautta. Osaako, 10. Osaako lyödä varjo? Ei se osaa lyödä. Eikä varmaan lyödä. Se voi olla ihan viisasta. Te asutte, te muutitte Helsinkiin avopuolison kanssa ja Lahdesta. Lahdesta, joo. Muutama kuukauden tätä sosiaali, vai? Mitähän olla 3 kuukautta varmaan, jos mä oikein muistan. 4 kuukautta. Okei, okay. Mitä olette viihtynyt muuta? Ihan hyvin. Ihan hyvin, että tota, mulla on ollut aika tiukkaa tässä niin kuin reenalla ja sitten käynyt duunissa ja sitten tota, rakas savopuolisoni hoitaa sitten kodin ja tekee safkat ja kaikki muut siellä. Ihan hyvin ollaan täällä viihdyt. Joo, sä oot tuolla Ineksellä duunissa painat ja ei ollut, vaikka, mutta sä oot saanut jonkin verran vähän löysiä sieltäkin, että eikö näin? No joo, mä sain nyt noita vapaapäiviä tuohon silleen sopivasti, että mulla on nyt keskiviikko viimeinen työpäivä ja sitten mä tuun matsin jälkeen keskiviikkoon takaisin. Joo, joo. Tuota, mitä sä tiedät vastustajasta tai Profetiksesta? En mä siitä hirveästi. Mä oon nähnyt sieltä YouTubesta sen 2 erää siitä. Et siinä on niinku kaikki, mitä mä sit tiedän. Ja niinku, saa vaan, että se tulee päälle. Ei nyt hirveellä vauhdilla, mutta tulee kuitenkin päälle. Sehän pitäisi sopia sulle aika hyvin. Se sopii mulle just hyvin. Niin, että antaa tulla ja sitten kontraile. Kyllä. Onko jotain tiettyä määrättyä lääkät, mitä, millä se tota, ottaa onkeensa siellä? No, Pekka on sanonut, että etukädellä voitetaan nuo isot matsit, että sitten etukättä on hiottu aika paljon ja sitä pitää niinku muistaa käyttää sitten aika paljon siellä. Ja sitten tota, se, että puhuttiin tossa justiin siitä, että kun ottelupaikka on Italiassa, niin tota, siellä ei ole missään vaiheessa antaa tuomareille niinku sitä mahdollisuuttakaan, että ne näkisi, että kaveri osuu. Niin. Eli tota, siellä pitää olla aktiivisesti liikkeessä ja koko ajan käyttää etumaista ja tehdä ja sitä töitä. No sieltä titteli himaa ja sitten Euroopan listalla ylöspäin ja sitten isompaa kalaa koukku, tai isompaa matoa koukku. Kyllä, että suunta oikein. Suunta oikein, että sinne Euroopan huipulle tässä on tähdettiin. Vaikka se matka on ollut tällainen ehkä hidas, mutta joka tapauksessa eteenpäin on menty koko ajan. Onko sulla ollut jossain vaiheessa motivaation kanssa ongelmia? No ammattilainen, silloin just kun mä aloitin ammattilaisena, niin mulla oli se, että mä joko lopetan tai sitten mä siirron ammattilaiseksi. Ja onneksi sitten Pekka otti mut remmiinsä ja sitten tota, alkoi nämä hommat uudestaan. Mitä teillä on Pekan kanssa muuten sujunut nyt, kun se on sua enemmän coachannut? Niin ilmeisesti ihan hyvin. Ei ole mitään valittamista, että tosi hyvin niin kuin, tullaan toimeen. Sitten just se, että täällä on niin kuin, muutenkin hyvä reiniporukka. Edissä on niin kuin, ihan loisto spari mulle. Ja tulee nopeat spari ja auttaa niin kuin muakin jatkossa samasta nopeutta itselle. Niin aivan, kyllä Edis on suhteellisen nopea kätinen kaveri. On, kyllä se pitää olla nopea itsekin, jos meillä kerkii. No ei siinä mitään. Hei, kiitos Ville ja sä oot king. Jees, mä vastaan puheen. Et vasta? Vasta. Kuka siellä soitti? Vaimo. No niin, tietysti. Moi. Miguel. Minkä eri?